Vähän aurinko hämää. Tuleeko ylös? Vittu kuin Vähän vetää vastaan. Ui saatana, mikä vonkale. Ui vittu. tää olla haavi. Vittu. Vittu kun on hyvin kiinni. On lisää jäljellä. Näin, meillä. Siellä on vittu pieni vonkale. Kyllä tää on vittu, mihinkä näitten kalojenkaan joutuu. Ehkä vuoden iso. No. Justin Ui toppa saatana, vittu rupee pärskimään vielä. Niin nyt vittu. Vittu! Tässä ei paljon, kun en mä voi laittaa sitä mihinkään, kun tää ei oo satana tilaa. Miksi? pärskis. Pois. Mitä vitulla mä nyt tän saan, kun saatana joku 2